Tämän esityksen aiheena on lumivyöryjen ennustaminen ja niistä varoittaminen IoT-keinoin. Sveitsissä toimiva WSL-instituutti for Snow and Avalanche Research kertoo nimessään tutkimuksen aiheet eli lumivyöryt. Instituutti on perustettu 1936, jolloin ensimmäinen ja vielä käytössä oleva tutkimusalue on myös perustettu. Tuolta asemalta on tehty systemaattisia mittauksia tähän päivään saakka. Ympyröitynä on mittaustekniikan sisältämä vaja, eli tuossa allalla valkoisella ympyröitynä. Kyseessä on lumivyöryjen tutkimukseen erikoistunut tutkimuslaitos Sveitsissä. Siellä etsitään keinoja ennustaa lumivyöryjä. Laitoksella on myös muita tutkimusalueita, joissa voidaan käyttää apuna olemassa olevaa sensoritekniikkaa. Esimerkkinä lumen luonnonkatastrofit, kuten tulvat, lumivyöryt, maavyöryt, erosio, vuoristoekosysteemitutkimus ja ikiroudan tutkimus. Ja instituutti tutkii myös, kuinka nämä tapahtumat vaikuttavat yhteiskuntaan. Lumivyöryt ovat suuri uhka ihmisille vuoristoalueella talvella. Joka vuosi monet luonnontapahtumat, kuten lumivyöryt, vaarantavat kaikki vuoristoalueella asuvat ihmiset. Tämä koskee myös turisteja ja talviurheilun harrastajia. Koska useimmat vapaa-ajan harrastajat ja monet julkiset viranomaiset luottavat lumivyörytiedotteisiin päätöksenteossa, kyky ennustaa lumivyöryn vaaraa on äärimmäisen tärkeä. Tutkimuksesta hyötyvät kaikki alueella liikkuvat. Seismisten antureiden automatisointi on siis tämän päivän tyyppisten ratkaisujen onnistuminen avaintekijä. Instituutti käyttää lumivyöryn sijainnin määrittämään 7 sensorin ryhmää, joka on sijoitettu ympyrän muotoon. Tässä kuvissa näkyy tukiasemia ja sitten näitä itse sensoreita. Tässä kuvissa näytetään havainnosta tätä lumivyöryä ja sitten täällä mitä sensoreita siellä on sitten matkan varrella, kun se lumi liikkuu siellä. Eli otetaan seismistä ja myös äänen perusteella. Nämä on niin reaaliaikaista tietoa, mitä tulee tuonne järjestelmiin. Tuossa alalla, kuin tarkkoja nuo seismiset anturit ovat, eli se tunnistaa lentokoneet, lumivyöryt ja helikopterit. Ja tietenkin normaalit olosuhdemittausjärjestelmät. Nämä voivat pelastaa ihmisenkiä lähettämällä hälytyssignaali automaattisesti IoT:n avulla toteutettuun langattoman sensoriverkon kautta. Tämä yhdistettynä pilvitekniikoihin mahdollistaa tiedonsiirron loppukäyttäjille asti. Antarit lähettävät mittausta UHF-radion tai mobiiliradion avulla. Ja tässä on sitten osa kuvan kaappaus tämmöisen mobiiliapin näkymästä. Ja alan luovassa kuvassa näkyy sitten tuon sivuston näkymä. Tämmöiset perustiedot näkyy ihan ilmaiseksi 14 päivän ajan. Sitten jos haluaa tuommoiselle toureille, retkille suunnitella itselle lumiturvallisen reitin, niin se on mahdollista tämmöisen avulla. Siinä on joku vuosimaksu sitten, jonka maksettua, niin saa sitten kännykkään ilmoitukset, jos sijaitsee vaarallisella alueella. Kiitos.